Kuvia Suomesta, osa 30. Akseli Valmunen kuvasi Lapin turistikohteita ja hämmentyi näkemästään 11.3.2018 kasvava osa koirista on niin sairaita, ettei niiden pitäisi elää. HS:n kokoama aineisto kertoo, millaiset sairaudet uhkaavat suosituimpia rotuja 11.3.2018 tilaajille. Nuutajärven kartanosta paljastui postikorteilla tapetoitu leikkiloukko. Löytäjä epäilee, että huoneessa on käyty viimeksi 1950-luvulla. 11.3.2018 biohajoava muovi tulisi kieltää kuluttajilta jopa kokonaan, sanovat asiantuntijat. Ei ole ekologisempi ratkaisu tai vastaus ympäristöongelmiin. 11.3.2018 tervettä koirarotua ei ole, mutta toiset ovat paljon sairaampia kuin toiset. Katso 50 suosituimman rodun yleisimmät terveysongelmat. 11.3.2018 tilaajille ilmastonmuutos koettelee Helsinkiä. Lämpötilan nousu maailman huippua ja tulvat Euroopan pahimpia. Tutkijat ennustavat 11.3.2018 suomalainen vaikuttaa helposti töykeältä Britanniassa. Syy on suomen kielessä, josta puuttuu kaikkein tärkein sana. 10.3.2018 kanadalainen Natalia Daust-Sala kuvasi pohjoiskorealaisia ja yrittää avartaa käsitystämme maailman suljetuimmasta valtiosta. 11.3.2018 kolumni. Suomessa on myös huonoja opettajia. Johtuuko se siitä, että he tekevät työtään niin yksin? 11.3.2018 Espoon erikoismiehet ovat hiertäneet kokoomuksessa jo vuosia, ja nyt Uudellamaalla kuohuu taas. Jäsenäänestyksestä syntyi katkera riita. 11.3.2018 näytä lisää. Lapanen paljasti kohden, jossa jää oli pettänyt Rasmus Räsäsen alta. Löytöpaikalla ollut vanhempi merivartija näki, että siitä on joku mennyt läpi. 5.3.2018 kuvia Suomesta, osa 30. Akseli Valmunen kuvasi Lapin turistikohteita ja hämmentyi näkemästään 11.3.2018 helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 9.3.2018 mitä tehdä, jos auton ovet eivät aukea eikä se käynnisty kaukoohjainavaimella? Moni soittaa tiepalveluun, vaikka ratkaisu löytyisi hansikaslokerosta. 5.3.2018 suomalaislääkärit kehittivät vitutusindeksin ja huomasivat, mitä enemmän ketuttaa, sitä lyhyempi elinajan odote. Katso harmittavatko sinua samat asiat kuin muita. 5.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 8.3.2018 tilaajille suomalainen vaikuttaa helposti töykeältä Britanniassa. Syy on suomen kielessä, josta puuttuu kaikkein tärkein sana. 10.3.2018 kolumni. Turha sössöttää, lastentarhanopettajien palkoista on olemassa herrasmiessopimus. 2300 euroa kuussa maailman tärkeimmästä työstä. 6.3.2018 suomalaisvirolainen pari osti unelmien asunnon Saarenmaalta. Kafkamaisen oikeuspainajaisen jälkeen koti on myynnissä ja usko Viroon mennyt. 5.3.2018 tilaajille kasvava osa koirista on niin sairaita, ettei niiden pitäisi elää. HS:n kokoama aineisto kertoo, millaiset sairaudet uhkaavat suosituimpia rotuja. 11.3.2018 tilaajille näytä lisää.